Mä harvemmin kuvaan paria tollaista isompaa kamppista kerrallaan, koska se on kuitenkin aika raskasta, vaikkei uskoisi. Ihmiset monesti luulee, että se on yksi kuvan naps ja se on siinä. Se ei oo. Mä näen hirveästi stressiä ja harmaita hiuksia siitä, että mä mietin, että minkälainen se kuva pitää olla mun päässä. Ja sit jos ei se onnistu just, niin mä turhaudun. Tää oli kiva. Mä sain tosiaan itse valita nämä vaatteet ja oli ehkä vähän silleen, että olisi jotain kotiasuja. Ehkä ne haluaa nyt nimenomaan, kun tyhmä mainostaa jotain juhlamekkoja tähän aikaan maailman tilanteessa, niin paljon pyysivät, että olisi semmoista vähän niin kuin kotimeininkiä, niin valitsin pyjaman, olohousut, juhlavaatteet, oloasut, yövaatteet. Mä halusin kuvata Espoon talosta sisällä ja heti ulkopuolella on aivan mielettömät ulkoilualueet, niin mä halusin kuvata nämä ulkoiluvaatteet siellä. Tuommoisissa somekamppiksissa mä kuvaan tosi paljon itse. Se on aina välillä haastavaa, kun siinä on joku kuvaa ja varsinkin, jos se on uusi tyyppi. Mulla oli tällä kertaa Iida ja onneksi meillä meni tosi hyvin ajatukset yhteen ja meillä oli tosi hauskaa. Et toki se on yksin vähän sellaista tylsää puurtamista, mutta meillä oli tosi hauskaa. Se oli kivaa huomata, kun muutamien ruutujen jälkeen alkaa löytyä se yhteinen sävel. Sitten toinen osa ehkä vähän tuoda siihen jotain semmoista, mitä itse ei ole keksinyt. Sitten mä mennään kuvaan sinne ulos sitä mun ulkoiluasua, jossa pitäisi olla kuitenkin aika semmonen ihana seesteinen ulkoilufiilis, mutta samaan aikaan mulla on se kirjaimellinen paskamyrsky siellä mun Helsingin kämpän vessassa. No en mä ehdi, kun mulla on ihan hirveesti hommaa nyttee. Oi Jeesuksen perkele. Eli minun kylppärissähän tapahtui tällainen mukava putki. Tukos. Entisen asukkaan terveyssiteet, tamponit, you name it. Kaikki oli ollut pöntössä. Mun kämppä on täynnä paskaa tyyliin. Toki mä sain ensin siitä noottia, että ei tänne saa laittaa näitä terveyssiteitä sun muita. Mä sanoin, että no mä en taatustilla ole laittanut niitä sinne. Ja sitä paitsi mä olin asunut siinä vaiheessa 3 viikkoa siellä, koska me oltiin oltu vielä Dubaissa välissä. Eli mä en olisi millään saanut noin 6 kiloa tamponeja sinne työnnettyä 3 viikossa. Putkimies sanoi, että siivooja tulee tänään. Ja nyt se on sanottu, että se menee sillä aikaa, kun mä oon kuvauksissa koko päivän. No nyt se ei ole sitten mennyt, kun se siivooja on odottanut mun puhelua. Mä tiesin, että kun mä tuun tuon tosi pitkän päivän jälkeen kotiin, niin siellä on edelleen vessa, jota ei voi käyttää. Kylppäri haisee, koko kämppä haisee. Ja mä joudun elämään sen kanssa mahdollisesti vielä seuraavan yön. Ei jumaliste. Oikeesti, nyt mulla on niin kuin loppu vitsit tänään. Nyt mun huumori on loppu. Kun mä just mietin tässä nyt vähän, että tossa portailu, tossa vois sitten. Mennään sinne suose. Mä oon oikeesti ihan tosi pahalla tuulella nyt tosta siivoojasta. Mä tiesin heti silloin, kun mä sain ton ulkoiluvaatekamppiksen, että mä haluan kuvata sen jossain täydellisessä kevätauringossa. Just tuolla Espoon kukkulalla. Jee, tämä on niin ihanaa! Tämä ulkoilu ja patikointi. Niin mä heti näin sen sielun silmin, että missä sen kuvaan. Oisko sitten video? Muista käydä katsomaan koko jakso Discovery Plusasta.